No hyvää päivää taas kaikille. Täällä on Lakko taas. Ja aloittelee uutta custom storya. Tässä on nyt samaan aikaisesti tuon Abductionin kanssa. Ja sen nimi on Terrence Mansion. Mutta se tää on jälleen kerran demo. Mä en löytänyt full versio mistään. Mut se nyt on ihan sama. Tää nyt on vaan vähän lyhyempi. Noni. Taas tää on viettänyt semmoista mukavaa iltaa. Heräilee tässä pikkuhiljaa. Tana, missä mä nyt oon. Sitten kun tää ei herää mistään muijan vierestä, niin tää on ihan pettynyt. Mä en saanut taaskaan. Lyhty. Heti alkuun lyhty. Ja heti alkuun tinderbox. Ne on mukavia. Jaa, nyt ei olekaan öljyt täynnä. Avaa. Ei jumala, siellä ei ollut mitään. Ei, mä pystyn nostaa tän. Tää painaa joku 100 kiloa saatana. Kun on jytky. Joo, siis tää custom store, kun mä etin tätä full versio, mitä mä en löytänyt kuitenkaan. Tää demo kuitenkin. Niin tää oli saanut niin hyvät arvostelut. Että tota, mun piti käydä paskalla ennen kuin mä aloin pelaamaan tätä. Noni, me menet tosiaan pukkaan. Explore the mansion. No. Kuka se oli? Saatana. Mun pitäis tutkia tää paikka. Hei, mitä mä... Jaa... Aletaas tutkimaan. Vittu! Tää on just näitä... Mitä? Investigate the strange sound. No niin, heti kun mä kuulen jotain... Just jotain tommosia epämiellyttäviä ääniä, mun pitää mennä tietenkin tutkimaan. Täällä on ollut rajut bileet tässä. Mitä helvettiä? Se on sillä kanssa, että I got a hang on. Wow. Käytävä. Mä en tykkää tästä. Mä näen sut! Psst. Mä näen sut! Ei. Hei! Hei! Hyi jumalauta! Vittu! Hyi jumalauta, okei. Tää alkaa olla jo pikkusen perseestä. Amnesia, säätö numero 1. Älä ikinä kato taakse. Ei vittu. No, se on kai pakko mennä takaisin. Siellä se on. Siellä se on. Tulee tänne. Tulee tänne. Pysy nyt siinä. Psst. Sä et sitten kerro missä mä oon. Et sitten vittu varmaan kerro. Avasko se mulle ove? Se taisi avata mulle ystävällisesti oveen sinne. Mutta nyt se kämppää siellä.
Hyvä, että tuli käytyä paskalla, muuten olisi tullut pieni lipsus. Okei. Mennään ihan rauhassa. Just take it really fucking easy. Eli mun piti etsiä öljyä sinne kellarioveen, kun se oli. Joo. Joo, joo. En mä näe täällä ainakaan mitään öljyä. There you go. Mä tarviin vähän öljyä. Mutta mä saankin Tinderboxia. Mikä tää on? Se on varmaan joku paskas. Ei lappuja, miksi mä voin lukea niitä? Hello. Jollakin on ollut taas pahat menkat. Vittu. No. No. Mitä järkeä täällä on riehua eka? Ja sitten heitellä ketsuppia vielä joka paikka. Okei, nyt mä saan mun öljy. Mä sain mun öljyn. Höp, höp. Ai mun pää. Höp, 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 höp. Ai mun pää. No, miten? Hei! Laaman henki, älä nyt jumalauta ala riehumaan täällä. Kellarissa tapahtuu aina kaikki parhaat asiat. Siitä mulla on kokemusta. Hehe. No mitäs täällä tapahtuu? Lattia vuotaa. Ai! Tää piilot alko multa mitään. Hei! Tinderbox! Jaha! No, kiitos! No! Mitä? Mitä? Et tule! Et! Mä en pysty liikkuu! Mikä toi oli? Se on se laama henki. Laama! Ota juoma. Ei sitten. Okei, tää mun täytyy saada auki jollain... jollain vivulla varmaankin. Mitä? Laitatko sä sen lukko? No et sentään. Jumalauta, täällä on paljon näitä paikkoja, mitä pitää tutkia. Ettei vaan olisi jotain. Kato nyt! Tän takia mä en halua missata mitään. Tinderboxeista on hyötyä. Ah, siinä on. Aika mä täytyy katsoa tää kaappi. No niin! Jotain selvästikin tapahtuu. Oh yeah!
Ei, saaks mä kilven mukaan? Ei, mä oisin halunnut kilven mukaan. Mä oisin voinut suojaa tuon morsalta. Ja täällä on vettä. Splashy, splashy. Halo. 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 No mene kiinni. Halo. Täh? Ei. Mitä sä teet? Kunnon pelle. Mä heitin sille käden, että se voi syyä se. Ei sano mitään intoa, jos saa vaan läpi. Ei täällä on mitään. Täällä ei ole mitään. Mutta kun... Hehe, valaistusta. Miten mä nyt pääsen... Se ohi. Se tulee vaan vastaan. Ei! Ota käsi! Okei, okay, hyvä. Mene ottaa käsi. Mene! Eikö tää voi juosta nopeempaa? Ei! No joo. Kai tää on sitten sopivan pitkä part ykköseksi. Tätä täytyy jatkaa, koska tää on ollut todella hyvä story oikeestaan. Vaikka tätä on persistä pelata kun pelkää, mutta ei sen väliä. No joo. No, morjes.